Moi, mä oon Pipsa ja mä esittelen tässä mun kaverin eläimiä, joitain siis, ja piirustuksia. Tässä on esimerkiksi kuura, joka häntä on vähän kova. Sitten tässä on banjo. Se on Portugalin Se on Portugalin podengo. Joo. Ja tää on perunkarvaton karvat. Niin. Tää on perunkarvaton. Mennään nyt katsomaan eläimiä. Mennään tuonne. Se on nyt paussi. Mä saan tän musta. Hei, mä saan tän. Näytetään tätä ihanaa väristä. Okei, näytä se musta. Mä saan sitä. Tää on sit paussi nyt. Sano tässä, että tässä on. Siinä on siis musta hiiri. Näette se nyt vähän lähempää. Niin, no, ja siitä muuta vois sanoa. Tossa on Boa. Sen nimi on Freddy Cougar. Se on boa. Niin kuin Pipsa jo sanoi. Niin. Ai niin, ja mä oon muuten Sara. Niin. Joo, siitä tulee ainakin 3-metrinen ja tosi paksu. Niin. Ei taisi mennä. Mä saan ove auki, kun mulla on känne toisessa kädessä. Ja pistä ovikin sitten. Tässä on tämä. Mikä se nimi oli? Tässä on ainakin Akseli. Ja tässä on Kelmi. Niin, mitäs niistä nyt muuta voisikaan sanoa? Me viedään ne nyt omalle paikalleen. Tää luulee, että on se siinä. Siinä on taas kuura. Saanko pussun teille? Uski. No, älä nyt innostu. Tässä on siis toisia hiiriä. No vähän. Hiina. En mä voi ottaa palloa, se ei tykkää, että se sähisee, se voi purra. No. Aina se hiirihakin. Tässä on koira. Sara on piirtänyt sen. Nämä kaikki on siis Sara piirtänyt. Tää on se tosi vanha. Tai silleen aika vanha. Se on kettu. Tässä on kanssa koira. Siinä lukee Fantasia koira. Se on sitten sellainen. Sitten tässä on tällainen koira. Sitten tässä on ihan tavallinen koira. Tässä on Andy. Ja se on kanssa Saran piirtämä koira. Tässäkin on Saran piirtämä. Sen nimi on varmaan, luulisin ainakin, Loli. Tuossa lukee niin ainakin. Ja se huutaa LOL. Siinä. Tää on tosi vanha piirustus. Siinä Pluto katselee perhosta. Hevonen. Tai poni. Katselee myös perhosta. Siinä on Marsu. Semmonen Marsu. Se siis syö ruohoa. Siinä ainakin. Tai ruohoa. Siinä on pupu tai kani. Kuka sen nyt itse sanokin, miten sanokin. Niin. Sitten on hevonen.
Tai poni, joka on tosi ruma. Onko se paussi? Siinä on Frekki, tai mitä se on? Frekki. Fretti. Joo. Sitten siinä on panda, panda. Siinä on dalmatialainen pentu. Sitten siinä on poni tai hevonen, joka on iloinen, kun se saa tuollaisen omenan. Siinä on oikein tähtikin. Näin. Siinä on koira ja luu. Ja koira, joka juoksee frisbeetä päin. Siinä on delfiini, joka hyppää merestä. Se on aika selvä. Delfiini. Siinä on koira, joka syö luuta. Näin. Siinä on sen kieli. Ja hampaat. Ja hampaat siis. Tässä on kissanpentu. Aivan selvästi. Niin. Siinä on 2 hevosta. Hevosta siis. Tässä on koira, ja siinä lukee: kutsuvat minua kuura parraksi. Koska sillä on lunta. Koska sillä on lunta sen kuonossaan. Tässä on hevonen. Ja varmaankin Suomen hevonen. niin, ja kani tai pupu. Tää on tosi vanhoja. Siinä on varmaan joku joulukoira